siitä sä voitat liput seuraavalle Radio Rock-istelylle. No miksi pääsin muuten? Totta. Hyvät naiset ja herrat, kilpailija numero 1, Iso Käsi. Ottaa lopulta kilpailijat lauteille ja kisaemännät perässä, niin saadaan asennettua laitteet kiinni kilpailijoihin. Askelmittari otsaan ja sen jälkeen sykemittari rintaan. Ja sen jälkeen te hyvät naiset ja herrat 30 sekunnin suorituksen jälkeen annatte tyylistä ääninäytteen. Ja se kuinka paljon te kompensoitte mahdollisia muita puutteita ratkaisee voittajan. Hyvät naiset ja herrat, eli meillä on tässä ensimmäinen heppu, sä oot Petri. Petri. Sitten tulee Anu. Loistavaa. Tulee Minja ja... Oot sä sitten Jone? No mä oon kuunnellut sua liikaa. Hyvät naiset ja herrat, aplodit Jonelle. Ja nyt hyvät naiset ja herrat, meidän Mosh-kilpailumme ensimmäinen kilpailija kiinnitetään ei ainoastaan askelmittariin, vaan myös sykelmittariin. Kilpailijat, tulkaa lähemmäksi lavan etureunaa, koska te olette tällä hetkellä roudarien tiellä. Ja jos heillä ei ole riittävästi rohkeutta töniä teitä alas lavalta, niin minä kyllä heitän. Ja meininki on siis se, me laitamme askelmittarin Peten päähän. Ja sen jälkeen me laitamme hänelle kiinni sykemittarin. Ja sen jälkeen me annamme hänelle 30 sekuntia aikaa todistaa osaamisensa. Ja sen jälkeen te saatte huutaa, kuinka hyvin se meni. Käsi väsyy. No niin, hyvät naiset ja herrat, meillä on luurit kuupassa. Anthrax säädettynä. Nyt! Tää jätkä luulee moshaavansa. Antakaa mulle ääntä. Okei, se riitti! Näin surkea suoritus, nuori mies, ei päästä sua vittu edes vessaan ilman maksua. Katsotaan kuinka tää homma lähtee sitten niinku Anun kohdan liikkumaan. Jätkä, mä oon nähnyt monennäköisen surkeutta elämässäni, mutta tää oli sellainen häpeä pläjäys, että jos mä olisin sun äiti, niin mä abortoisin sut nyt. Mut ei mitään hätää ennen. Petellä ei lähtenyt. Pete, jos sä oot niinku palkintojen jaossa, niin mä muutun ninjaksi. Joten kävele suoraan sinne kaiteen yli ja yleisön joukkoon. Sulla ei mitään asiaa lavalle enää ikinä. Okei. Lopeta se protestointi, unohda askelmittarit ja pannat ja pistä parasta Suomeen. Anu, sun aika alkaa nyt! Mikä meillä on tempo? Mikä on syke? Mikä on askelmittari luku?
Ilveksen jengi, Anu on vahvoilla. Haetaan seuraava suorittaja. Hän on Jone. Nimi on tietysti niinku mitä täydellisin, mutta jumalauta, tolle sixpackille ei meikäläinen pärjää. Katsotaan kuinka Jonelta lähtee. Kaima hyvä, vedä hyvin. Nyt! Jone. Sun tippu. Käytää ruumeja. Laita ruumeilla. Ei kun Jone, laita ruumeilla sun päähän, niin kyllä se pysyy. Aloitetaan Jonen sessio alusta. Jatkaa niin vittu pelottavaa, et ei tää helpolla mene. Okei Jone, ota uusis. Eli laittaa tää niinku mittariin sidottu systeemi päähän. Jone, uusi yritys. 1, 2, 3. Tää on klassinen esimerkki siitä, mitä tapahtuu, kun sanoo tytöille, että laita ruumeilla. Ja niillä perkeleillä ei ole ruumeja mukana. Jone, sä oot nyt kakkossijalla ja jos tää menee niinku jakoon, niin sit otetaan tiukka vääntö. Ja nyt on Minjan vuoro. Minja hyvä tehdä. Minä otan luuret päähän, varmistetaan tää erinomaisen kirjalla pannalla. Panto, joka on niin kirja, että se on aiheuttanut neitsyyttä jopa 30 naimattomissa naisissa. Sitoo siis tällä hetkellä kuulokkeet hänen päähän. Ja hyvät naiset herrat, Minjalle iso käsi, koska suoritus alkaa 2, 3. Minja! Ja sit tulee piikkipäinen mies. Hyvät herrat, Latte!